Moikka moi! Tervetuloa uuteen videoon, mä oon Aatu NT ja tässä videossa kerron mun Rovaniemen reissusta, joka tapahtui viime viikon perjantaina. Eli lyhyesti mitä tein Rovaniemellä, niin kävin Siruksessa ja shoppailemassa Revontulessa. Mutta tässä videossa kerron syvemmin asioita, mitä mä tein Rovaniemellä, missä kaupoissa kävin ja jne. Okei, aloitetaan. Ekana lähtö. Me lähdettiin joskus iltapäivällä, oliko se 2 aikaa, tonne tältä Ranualta Rovaniemelle. Ja se kesti tonteroisen. Minä tein ensin mitä matkalla yleensä tein, niin olin puhelimella suuri omaso ja katselin maisemia. Koska Ranua-Rovaniemi reitti on aika välillä kaunis ja välillä ihan tavallinen. Siellä on aika paljon kyliä ja taidetta ja mainoksia. Tai ei siinä ole vähemmän mainoksia, mutta niin. Ja sori vaan, että minä teen ensin näin, että jos on häiritsevää, niin sori vaan, mutta voitaisiin lopettaa videoiden katselemisen, mutta sori vaan, että mä teen noin tässä videossa. Joo, okei, jatketaan. No, minä menin, kun oltiin perillä, niin pysähdyttiin Sampo-keskuksen parkkihallissa. Eli koska se Revontulen kauppakeskukseen parkkihalli on vaikea mennä, pitää mennä moottoritielle ja sitten kääntyä. Jossakin vaiheessa on helppoa, mutta meille se ei ole helppoa, kun pitää kääntyä sitä tuonne moottoritielle ja siitä pitää tuonne parkkihalliin. Ja Saapokeskuksen parkkihallin sisäänkäynti on siellä keskustassa, että voi helposti mennä. Sitten kun pysähti sinne parkkihallin keskelle, eikä sitten mentiin sitten ylös hissillä tuonne Sampukeskuksen liikekeskukseen. Siellä mentiin ensin Tuitukkaan vai mikä se on, Tiinuska. Varmaan se on Tiinuska. Laittakaa kommentteihin, jos mikä se kauppa olikaan. Oliko se Tiinuska vai mikä. Varmaan se oli Tiinuska, mutta käytiin siellä katselemassa vaatteita ja lahjoja, niin oli aika mahtavia. Ne oli siellä ihme ilmapalloja, tai mitkä ne pallot, joissa oli oma nime. Mu, mu, minun nimeni ei löydy siitä, en tiedä miksi, ja sitten, mutta ensin mun perheestä löytyi ainakin 2 nimeä, mutta joo. Sitten kun me mentiin siitä Tiinusesta pois, niin käveltiin tonne Revontulleen. Siellä me mentiin sisälle, käveltiin se Lootrin aukion läpi, ylitettiin suojatie ja sitten mentiin sisälle. Mentiin hajannaisilla reittiä, mä menin alas ja sitten muu meni ylös. Ja arvaa mitä kävi mulle. Mä menin väärälle puolelle liukuportilta, eli sinne menosuuntaan, että mennään sitä alasta ylös. Niin pikkasen nolotti. Onneksi mä pääsin pois ja sitten menin oikean liukuportaaseen. Sitten mä liukuin siitä alas ja kävelin sitä K-supermarketin läpi. Ja sitten mä uudestaan menin liukuportaat ylös onneksi oikeaan, ei väärään onneksi. Sitten kun mä kävelin sinne Rinteenkulman siihen käytävälle, mä menin sitä yhdyskäytävää, vaan mikä se väli on, niin siitä ylöspäin. Onneksi sinä en mennyt esi siihen menosuunta, ei ne ollut liukuporta, vaan ne oli ihan tavalliset käytävät. Siinä oli onneksi nuoletta, mihin pitää mennä, jos mennään Revontuleen tai takaisin. Sitten mä menin tonne, kun mä olin Revontulessa, niin menin tonne istumaan tonne penkille vähäksi aikaa lepäämään ja sitten kun on levähetty ja sitten menin tonne Tokmanille ostamaan tarpeellista, eli mä ostin kuminauhoja, koska meillä on täällä kotona aika paljon korttipelejä, niin pitäisi jossakin vaiheessa laittaa kuminauho, niinku tälleen. Tälleen esim. Mä laitan Uno-kortit. Katsotaan, onko meillä on ainakin
ainakin arvaa mikä peli vai mikä se on. Sitten kun on ostettu, niin sitten kun mä olin siellä Dogmanissa, niin kävin katsomassa Dogmanin sovelluksesta, että oho, olipa, si- olipa ihan hyviä tarjouksia, mutta en mä tarvinnut niitä. Ne oli tarkoitettu puutarhuille, kun vähän yksi sukulainen, jolla oli puutarha firma, kun mä olin viime kesänä siellä töissä. Niin, sitten mä katsoin, että ei siellä ole riittävää tarjouksia, mitä mä tarvitsen. Sitten mä menin ostamaan sinne kassan lähelle, ostamaan tarpeellisen komenauhjaa ja teippiä. Mä ostin teippiä siksi varten, että saan korjata tuo Uuno-pakkauksen, joka on tuolla kaapissa ja muissa tarpeellisissa. Sitten kun menin Tokmanista ulos, niin mä maksoin, ostin ja maksoin, näytin sitä Tokmannin sovellusta, niin kannattaa edes ladata se Tokmannin sovellus, niin se on aika hyvä sovellus. Tää ei ole mikään kaupallinen yhteistyö, mä haluan suositella sitä vaan, ei mitään muuta. Sitten me, me ö, meni tonne stadiumia kohti, kävelin siellä vähän aikaa, ja siellä oli istumapaikka. Mä menin sinne lukemaan Uusrovaniemen lehtiä. Siellä oli aika mielenkiintoisia aiheita, tai en mä tiedä oliko mielenkiintoisia aiheita. Sitten menin tonne, sitten menin uuteen reittiin, niin mä ihmettelin, mikä se oli tuo uusi reitti, niin mä menin sinne. Niin minä ajattelin, että olenko mä eksymässä. Mutta onneksi se meni siihen ihmeen käytävälle, jossa on nuo Rintekulman käytävälle. Sitten meni uudestaan Revon tulleen, meni taas istumaan. Niin sitten mun perhe kävi hakemassa mut ja sitten lähdettiin kävelemään kohti Sampukeskusta syömään. Kun me mentiin Sampukeskukseen, niin me mentiin Heseen. Ai että koska sillä on hyvät ruuat. Jotkut ehdotti Burger Kingia. En mä tiedä oliko minä ehdottamassa Burger Kingia, mutta jotkut ehdotti. Sitten me mentiin tonne Hesburgerin syömään. Tai Hesburgerin syömään. Mä otin iso kana-aterian ja valkosipulitipi. Se oli hyvä yhdistelmä. Valkosipulitipi suosittelen tippomaan ranskalle, se maksaa vaan euron. Ja arvaa mitä mulla on Hesburger-sovellus, josta minä voin laittaa itsepalvelukassan näyttää sitä, ja saan bonusta, eli rahaa. Jos saisi tarpeeksi, että voi ostaa jonkun aterian, suosikkaaterian, niin voi ottaa siitä, no niin, mä tilaan tuon, ja sitten maksamaan se bonustilin, että kätevästi sillä voi maksaa sitten Hesburger-sovelluksella. Minulla ei ole mitään pankkitilejä tai mitään muuta Hesburger-sovelluksessa. Sitten, sitten kun mä oon syönyt ja juonut, niin me mentiin perheen kanssa jatskille tonne ulos. Niin mä ihmettelin, miksi täällä on niin paljon telttoja. Niin en ruukaan kysyä noilta. Varmaan joku, joku imehommeli siellä. Sitten mä otin sellaisen cake jäätelön. Sinä söin sen rauhassa ja sitten kun ollaan syöty, niin lähdettiin Sampukeskuksessa parkkihalliin tonne autolle ja sitten ajettiin niin poikkeuksellisesti sittari, mä en käynyt, vaan mun äiti kävi ostamassa jotakin. Sitten kun oltiin sittarissa, lähdettiin tonne sirkukseen. Siellä odotettiin vähän aikaa siellä autossa, että sirkus alkoi. Niin mentiin sitten sirkuksen sinne Ounospalvio, sinne lipunmyynnin sinne taakse olevalle alueelle, jossa on sirkusteltta. Sitten me päästiin, tarkastettiin liput ja mentiin aitiopaikalle. Ja sitten odotettiin vähän aikaa. Siellä oli aika hyvät näkymät.
Sitten kun oli alkukuulutus ja että sanottu tätä salamoita ei, eikä videoita ja sitten turvallisuusohjeet ja sitten, sitten sieltä direktori moikkaamassa ja sitten ekana esityksenä oli hevosesitys. Oli aika hyvä esitys. Siellä, siellä yksi vaan ne taiteili siellä akrobatia. Oliko se jotakin, en mä tiedä oliko se akrobatia ja jotakin se hyppeli siellä ja oli aika kiva. Ja sitten lopuksi joku antoi Suomen lipun ja joku iso Suomen lipun ja he seisoi ja piteli sitä Suomen lippua ihan kuin isänmaallinen hevosen selässä. Sitten se loppui. Ja seuraava esitys oli muistaakseni mm, seuraava esitys oli joku joo se sitten oli joku ranskalainen en tiedä ranskalainen klouni en mä sano pelleksi mutta se on haukkumasana niin en halua tässä videossa sanoa niin sitten se laulatti yleisöä sillä aikaa kun ne Grev eli ne jotka ensin valmisteli sitä lavaa seuraavaan esitykseen niin siellä laulotti esitystä ja sitten otti aika naurettava otti yhden miehen sitten ja laulotti la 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 sillä lailla. Sitten kun ohjelmaesityksen loppui, en mä muista tarkalleen mitä siellä oli, kun siitä oli 2 päivää, eli kun mä ne 2 päivää, eikö 3 päivää, kun mä olisin kuvaan ne tämän viikon maanantaina. Eli siitä on 3 päivää siitä sirkuksesta. Sitten, sori, sitten mä skippaan sen sirkuksen, kun mä en muista niitä esityksiä, vaan se hevosesityksen, koska se oli upea. Sitten mentiin tonne, kun se esitys päättyi, niin lähti äkkiä tonne autolle, koska siellä oli nää satepilveä ja sade esiintyä. Sitten me ajettiin kohti Ranua ja siellä juteltiin, mikä oli paras esitys oli se mun mielestä se clowni. Jos ette ollut sirkuksessa, niin en mä spoilaa teille, jos haluatte käydä sirkuksessa tai ootte käymässä, en halua spoilata. Sitten, sitten kun ollaan Ranualla, niin men, mentiin heti nukkumaan, tai mentiin kotiin ja mentiin heti nukkumaan, koska lauantaina lauantaina on Tornion reissu. Tästä tulee video sitten huomenna kello 15.00, niin kannattaa katsoa sitten ja odottaa, että se tulee julki. Sitten mä nukaahin. Tai ei saanut nukutuksi siinä, kun oli jännittävä päivä lauantaina. Mutta sain nukutuksi. Okei, kiitoksia kun katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit. Paina peukkua, tilaa kanava ja jaa tää sun frendeille ja muille sukulaisille. Me nähdään tulevissa videoissa. Se on moi.